Nestekurssit katsoo taas, pörssissä käy alaspäin. Mikä nyt on syynä tähän, missä lentobensa menekki onkaan? SAF-bensaa tehdään kyllä, koneet taivaalle lentelee. Mutta kysyntä nyt heikko on, ehkä tulee parempi huominen. Nestekurssi alenee ja pörssi pyörii vaan. Lentobensa ei käy nyt kaupaksi, ei vaan. Mutta älä huoli, katse eteenpäin. Kyllä vielä taivas kirkastuu ja kurssit nousee näin. Lentokoneet odottaa, bensaa tarvitaan taas. Ilmastoystävällistä polttoainetta, mutta hetki vielä kestää, eiköhän se pian myydä. Neste miettii uudet tavat, kuinka kurssi kääntyy taas. Lapset laulavat iloisesti, ehkä ratkaisu löytyy pian. Nestekurssi alenee ja pörssi pyörii vaan. Lentobensa ei käy nyt kaupaksi, ei vaan. Mutta älä huoli, katse eteenpäin. Kyllä vielä taivas kirkastuu ja kurssit nousee.